Tässä vedetään puumerkkejä sopimuspaperiin, joka tuo Joensuun Josban kapteenin Perttu Puskan ainakin seuraavaksi 2 vuodeksi Tapanilan erän salibändiliigan joukkueeseen. 25-vuotias Puska on nuoresta iästään huolimatta jo kokenut liigapelaaja. Hyökkääjä on pelannut salibändiliigaa 8 kauden ajan, edustaen koko ajan kasvattajaseuraansa Josbaa. Josba putosi tänä keväänä sarjatasoa alemmas miesten divariin. No, ensinnäkin yhteydenotto tuli hyvin nopeasti täältä päin ja sitten sen jälkeen ollaan keskusteltu varmaan noin 15 kertaa sekä Naavan että Korsmanin kanssa asioista. Ja löytyi semmoinen ihan loistava paketti minun ja perheen suhteen, niin pelaamisen kuin elämisen suhteen täältä. Ne oli nyt loppujen lopuksi helppo valita sitten. Kuluvalla kaudella Puska pelasi 23 liigaottelua, joissa hän keräsi joukkueensa toiseksi kovimman pistesaaliin 34 tehopistettä. Maaleja ja syöttöjä syntyi molempia 17. Niin, olet pelannut 8 kautta salibandy liigaa ja kaikki nämä kaudet Josbassa. Kuinka vaikeaa oli Josba tässä kohtaa jättää? Totta kai vaikeaa, mutta liigassa haluan pelata ja Josba tippui divariin. Nyt se oli vähän niin kuin pakko ja tämähän on mullekin niin kuin pelaajana hieno paikka lähteä kehittymään ja löytää semmoinen seuraava askel vielä. Joensuulaisen salibandylahjakkuuden taidot on huomioitu vuosien varrella myös maajoukkuetasolla. Vuonna 2009 nuorten MM-kisoissa pelannut hyökkääjä oli vahvasti mukana myös Suomen miesten maajoukkueen edellisessä MM-projektissa, mutta loukkaantumiset vesittivät mahdollisuuden taistella lopullisesta kisapaikasta. Kyllä maajoukkue on selkeä tavoite ja mä uskon, että tämä tänne pelaamaan tuleminen ja reenaaminen niin edesauttaa sitä huomattavasti. Niin, minkälaisia odotuksia sinulla on Tapanilan erää kohtaan? No, semmoista ammattimaista tekemistä. Ja nimenomaan semmoista paloa ja halua menestyä. Tapanilan erän päävalmentaja Jyri Korsman on vuosien varrella kohdannut Puskan monesti tuhoisaa jälkeä tekevänä vastustajana. Värikäs, itsekin suurella liekillä valmentava Korsman tietää, että Puskan mukana väriä ja liekkiä, niitä saadaan rutkasti myös kaukalon sisälle ja pukukoppiin. No kyllä Pertussa on varmaan niin kuin eniten itseäni vakuuttanut se taistelutahto ja periksi antamattomuus, mitä hän on tuonne kentälle tullut, että välillä kerrokset käy kovilla ja tulee niitä myös ylilyöntejä ja elää voimakkaalla tunnemaailmallani pelissä. Ja se on juuri ehkä se, miksi hänestä ollaan alun alkaen kiinnostunut. Että me halutaan ensi kaudella tuoda tunnetta myös siihen meidän tekemiseen ja Perttu on oiva lisäni tähän tavoitteeseen. Puskan sopimuksen myötä erän liigajoukkueen runko alkaa hahmottua, mutta urheilujohtajan kevääseen kuuluvat pitkät työpäivät jatkuvat vielä muutaman yksityiskohdan viilaamisella. Ihan hyvässä vaiheessa, että kyllä meidän rupeaa joukkoja olla aika lailla kasassa, että ehkä nyt voisi sanoa, että sellaista 1-2 palasta tällä hetkellä vielä hahmotellaan tällä hetkellä, mutta siinä mielessä voidaan aika luottavaisin mieli olla, että me on tosi vahva joukkue ensi vuonna ja varmasti palataan mitalleista.